Morjens! Tänään on jälleen aihetta juhlaan, sillä tänään on kenenkäs muukaan syntymäpäivä kuin minun. Tällä ei sopivasti ammattilaisten työkalu perjantaina, kuinka sattuikaan. Se, joka arvaa meikäläisen iän, niin niiden kesken arvotaan jonkinlainen randomi paita tuolta paitavarastosta. Siispä arvailemaan. Juhlan kunniaksi tänään on tällainen Alkon edullisin chini, Juniper Gin Rajamäeltä vuodelta 1941. Hintaa tällä oli viekottelevasti 16,08. Jos olisi ollut 16,10, niin olisi jäänyt kyllä ehdottomasti sinne hyllyyn ja matka olisi jatkunut. Mutta menin jälleen halpaan jekkuun ja ostin pullon. Tästä tehdään myöhemmin myös drinkki, sen takia olen pukeutunut tällä lailla mirriin sekä hukuun. Pidemmittä puheita mennään asiaan. Kyllä, chini tuoksuu, niin kuin se tuoksuu, Katajan Maria, oikein vahvasti, niin kuin tässä nimessäkin on jo se mainittu. Alkoholia tässä on 37,5%, puolen litran tämmöinen sopiva taskumattipullo. Ja mitäs se maku? Tällä kertaa taas totutusti Alkon lämpöisenä ja kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noni. Ihan ensimmäisenä sieltä tulee hieman tunkkainen, mutta silti virvoittava etanolin maku. Siihen eti perää Katajan Mariaa. Ja siihen se sitten jääkin. Ei mitenkään huono, menee ihan hyvin tuosta alas. Voisikohan tämä olla se tuote, jota käytetään niin tunnetun pitkän juoman chininä suomalaisessa harmaudessa? En tiedä, ihan jees. Varmaan semmoinen niin sanottu talousgini. Hintansa ja niin kuin, ei tämä mitään huonoa. Ihan ok, on ollut huonompiakin. Mutta sitten drinkit. Sitten pistetään noin tohon ja chinistä yksi lemppari juoma. Itse omakohtainen on Dry Martini. Ja Bondin James hän tykkää ottaa sen aina ravistettuna, ei sekoitettuna, sehän on ihan väärin ja hän on hölmö, mutta se varmaan kuuluu siihen juttuun. Kirkkaita alkoholeja ei pitäisi ravistaa, koska sinne tulee ilmakuplia ja ne muuttuvat sameiksi. Sen takia mä pitäisi sekoittaa. Tehdään ensin tästä. Yksi ohje on, että 6 senttiä giniä ja 1 sentti kuivaa vermuttia. On sitten 5 senttiä ja 2 senttiä vermuttia ja semmoista. Itse tykkään tästä, kun mulla on 4 senttiä tossa ja 2 senttiä tossa, niin se on ainakin omaan makuun sopiva sekoitussuhde. Siispä 4 senttiä giniä. Ja 2 kuivaa vermuttia. Noin. Ja sitten sekoitellaan. Saadaan kylmenemään tämä nek. Toista siivilää olisi ollut hyvä käyttää, niin ei tule yhtään noita jääpaloja tonne, mutta tai jäätä. Mutta mitä pienistä, kun pienet ei meistä. Mennään eteenpäin. Laitetaan sinne vielä oliivi. Noin. Ja sitten se Bondin
hapetus, sama suhde. Noin. Ei muuta kuin. Ja katsokaa, kuinka lonkeron harmaata dry martinia sieltä tuleekaan. Mutta jos vain se on esteettinen juttu, niin mitäpä siinä? Laitetaan sinnekin oliivi. Ja sitten juodaan nämä sillä lailla, kun James ne juo ahnaasti. Ja sen jälkeen hän lähtee vetämään roistoja dunkkaan. Kova jätkä, se vetää näitä muutaman ja sen jälkeen mennään. Noni. Ehdottomasti oliivi on oma suosikki dry martinissa. Tuo siihen semmosen kivan suolaisuuden. Aika vetinen. Vetinen ja semmoinen helposti juotava. Mites tää sitten? Otetaan pieni siemaus tuosta. Ai että. Ihan samanmakuinen, mutta on kirkas. Noniin. Ja sen jälkeen. Noin. Tästä onkin hyvä luistella sitten syntymänpäivä saunaan ja sen jälkeen syödä erilaisia tuotteita, mitä uunissa on valmistunut. Alkupäivän vietin äitini kanssa. Hänellä on myös synttärit ylihuomenna ja hän on minua 40 vuotta vanhempi. Tutkimme hänen uusia virtuaalilasejaan, saimme ne peilattua televisioon ja sitten kävimme näsineulassa syömässä. Oikein mukava päivä, oli kaunis ilma, kunnes rupesi satamaan lunta. Mutta ei se mitään, nyt ollaan täällä sisällä. Martinit on huivissa ja kaikki on hyvin. Älkää möksyttäkö, jos ette arvaa meikäläisen ikää oikein. Se on varmasti vaikeaa, koska olen niin hyvin säilynyt ja aistikas ja kaikenlaista sellaista. Pitäkää oikein hyvä viikonloppu ja pitäkää toisianne käsistä kiinni. Älkää päästäkö irti. Noni. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille ja hei hei.